Morjens! No niin, so, in this episode of Finno Greek Machining, you must be using, if you cannot speak Finnish, please use the subtitles. They are somewhere in that corner or that corner, I don't know which one. This is all like mirror image when I'm filming this, so one of those corners. And yeah, okay, so now just click on that icon, that gear icon, and there you can find a list of languages. There will be Finnish, Swedish, German, and English. So, and those are handwritten subtitles. So please use those. Don't just cut off the film. This is Finnish. No, I cannot do that. Yes, you can. Just use the subtitles. They are not that hard. No niin, sori vähän englannin kieltä alkuun, kun täytyy varmistaa, että nämä suomea osaamattomat katselijat ymmärtää, että hei hetkinen, tässähän on tekstitys. Joo, se olikin Saksassa aika outo juttu. Siellä ei käytetty tekstityksiä, vaan kaikki oli dupattu. Itse asiassa televisiosta oli hemmetin vaikea löytää mitään ohjelmaa, jota ei ollut dupattu. No itse asiassa mä tykkäsin katsoa niinku semmosia aitoja saksalaisia sen takia, että ne oli, niitä ei ollut dupattu, ja sitten se saksan kieli oli niissä erittäin hyvää. Elikkä esimerkiksi Der Alte, joka siellä näkyy kyllä. Niin se oli ihan yes, okei. No niin, se siitä. Ja no niin, no mitäs tänään tehdään? Tänään ensinnäkin laitetaan toi kompressori kiinni tuohon moottoriin. Okei, se on yksi pikkujuttu. Sitten laitetaan muutamat kuparit putket siihen moottoriin kiinni. Sitä varten meidän täytyy vähän niin kuin sorvata niitä liittimiä, millä ne putket kiinnitetään. Ja nyt jo varmaan sellaiset, jotka on tehnyt joskus jarruremppaa autonsa, tietää mistä tässä on kysymys. Tietää myöskin niitä työvälineitä, joita tämmöisessä voi käyttää. Okei, joo. Mä ihan joskus kauan sitten esitin jonkun tavan, jossa oli muovitiivistä, joka puristettiin kasaan. Joo, se toimii kyllä. Niin kauan aikaa, kun ei käsitellä öljyä eikä kovia paineita. Ei toimi tässä. Joten okei. No, nyt sitten lähdetään liikkeelle. Aloitamme liikkeelle. No joo. Aloitetaan siitä, että laitetaan moottoriin kiinni se kompressori. No niin, tässä tää moottori nyt on, ja tässä on jo valmiina tää pieni kytkin. Eli tää, jolla coupling englanniksi, en tiedä mitä se on suomeksi lopultakin. Kytkin kai se on. Ja nyt miksi tää on tämmöisessä hölmössä asennossa on se, että kun mä laitan sen pumpun tähän, niin tästä tulee niin epätasapainoinen etupainoinen, että se ei pysy millään suorassa. Ja sitä on vaikea käsitellä missään muussa asennossa. Tällä lailla se on helppoa käsitellä, ja lisäksi siellä sun pumpun sisällä on öljy. Ja nyt jos mä nostan sen vaakatason, niin se öljy lirahtaa pihalle sieltä, ja sitten sitä öljyä on joka hemmetin paikassa, ja sitähän mä en halua. No, tää on oikeasti aika yksinkertainen asia. Hetkinen. Otetaanpa tämä pumppu täältä. Tai kompressori. Kompressori on nyt sitten tässä. Ja no, tähän laitetaan vaan tää kompressoriin kuuluva kytki. Se, niin kuin huomataan, niin se menee siihen ihan löysänä. Jaha, ja nyt ilmeisesti tää meni näin päin. Joo, menee. Eli täällä on tämmönen pieni nökkönen tossa. Mulla on niinku merkkinä siitä, että se on alaspäin. No, alun perin tuo nökkönen oli valmiiksi siinä, ja mä nyt sitten vaan tein ne reijät siihen niin, että tuo on alaspäin. No, sitten tää tarvii M8 muttareita ja prikkoja, 4 prikkaa. Nää on ruostumatonta terästä, ja täällä on kyllä sekaisin muutakin, mutta otetaan nyt sieltä, tossa ainakin, toikin on. Kaipa toikin on. Taas.
Ei näistä tiedä. Kyllä ne saman sävyisiä näyttäisi olevan, että ehkä ne on kaikki nyt sitten ruostuvat. Ja sitten tää vaan laitetaan prikat paikalleen ja kierretään se kiinni. Tää ei oo rakettitiedettä todella. No. Ei tykkää mennä. Siellä on joku vähän saanut siipeensä tuo. Mielenkiintoista. Minkäs takia se on noin? Ei ole kovin yhteistyökykyinen, niin kuin tämä on. Se on saanut polvun itseensä. Ei se mitään muuta tarvitse. Joo. Tuommoisessa tapauksessa, kun se pultin pää on noin hankala, niin kuin tää on, saa olla todella varovainen, ettei mene ja tiedä mikä näitä milloinkin nyt ne on paikallaan. Mä en vielä kiristä sitä lopullisesti. Mä laitan täällä alla on tää kytkin. Mä katon, että missä asennossa se on niin kuin mitäs periaatteessa? Oi vitit. Mä yritän saada tätä hetkematkaa ylöspäin niin, että mä saan pyöräytettyä täällä alla tän toiseen asentoon. No, nyt se pyörähti. Joo, nyt se on parempi. Joo. Tässä saa olla varovainen, ettei tää mene kieroon. Okei. Sitten tää on ihan sitä paljon valmis, että kierretään kiinni, jonka jälkeen... Okei. Tää on heti paikalla niin kuin jämäkän tuntune, mikä ei ole hyvä juttu sinänsä. Sen pitäisi olla aika liukas. Mutta se johtuu juuri siitä, mitä mä äsken selitin, eli että tätä ei ole vielä niin kuin sisään ajettu. Joo. Eli huomatkaa nyt, että nämä ei edelleenkään ole kunnolla kiinni. Eli ne laitetaan kiinni. Okei, laitetaanpa siihen vähän. Nyt sitten pyöritetään sitä hyvin hitaasti. Laitetaan sähköt mokomaan. Ja hitain vauhti täältä. No niin. Okei, antaas vähän aikaa pyöriä. Joo. Mä en tiedä paljonko tästä tulee ilmaa. Se on vaikea sanoa. Jos nuo tukitaan. Noin. Joo. Tästähän saa hyvän musiikki-instrumentin. Joo. Pitääkin kokeilla, mitä tästä voisi syntyä. Mites tää menee? Ei ollenkaan, okei. No niin. No. Seuraavaksi pitäisi tehdä se putki, jota pitkin
öljy siirtyy sieltä öljysumpusta, öljypohjasta tuonne itse kompressoriin. Ja siihen mä käytän tämmöstä kupariputkea. Tää on 3 milliä, nimellisesti 3 milliä ulkohalkasijaltaan. Jos nyt kuitenkin tekee 3 millin reijän ja yrittää tunkea tätä siihen 3 millin reikään, niin tämä ei siihen mene. Se on pikkasen yli 3 milliä tämä ulkohalkasia ja sisäreikä on sitten jotakin. Ja tässä on sitten tämmönen, joka mä tein joku aika sitten. Itse asiassa aika kauan aikaa sitten. Tää on tämmönen, mistä on 3,3 millin reikä läpi. Tää oli alun perin 6 millin pultti ja siinä on nyt vähän jotain pientä viistettä tuossa päässä ja niin edelleen. No, se. Ja nythän tämän pitäisi mennä tänne, mutta ei se mene. Syy on se, että nyt jos katsotaan tuota päätä, niin siitähän näkee, että eli mä katkasin tämän sivuleikkureilla. Ja eihän tämmöistä pidä sivuleikkureilla mennä katkaisemaan. Tai voisin katkaista sivuleikkureilla, mutta sen jälkeen tämä putki tukkeutuu. Ja silleen niinku oikeesti se myöskin muotoutuu. Ja sitä varten mulla on tässä tämmönen Bilteemasta aikoinaan hankittu. Tää on varmaan 20 vuotta vanha nyt ainakin tää vehje. Ja tää on tämmönen putkien käsittelyyn tarkoitettu laitos, jossa on kaikenlaisia pieniä osia. Ja eräs tän komponentti on tämmönen. Tää on hyvin yksinkertainen laite. Ne, jotka on tehnyt niitä jarruremonttia, tietää heti mikä tää vehje on. Eli tällä pystyy katkaisemaan tämän putken niin, että se... Eli käytännössä tää toimii niin, että se puristetaan tuohon, laitetaan putken ympärille ja kieritetään. Niin monta kertaa, että se tuo terä painuu tonne putken sisälle niin kuin Voi vitjeti, tää on hankala pitää kiinni. Mä en haluaisi taittaa tätä, mutta taitetaan. Niin onnistuu paremmin tää kiertäminen. No niin. Ja tää on niinku niillä rajoilla, että toimiiko tää tämän kyseisen putken kanssa. Tää on, noin, nyt se meni poikki. Ja nyt jos katsotaan tuota päätä, niin siellähän on nyt se reikä sitten jo näkyvissä. Okei. Ja sitten sama på svenska toiselle puolelle. Ja tästähän nyt jää tämmöisiä putkenpaloja sitten roskiin. Ja tää on hyvin yksinkertainen. Tässä on tämmöinen pyörivä terä ja kaksi tämmöistä rullaa, mitä pitkin se putki makaa. Ja siinä se katkaisee sen erittäin kätevästi. Eli nyt meillä on tää toinen pää samalla tavalla. Ja syy, miksi mä nyt katkaisin tämän sivuleikkurilla, on se, että mulla on tätä kyseistä kupariputkea tuolla ainakin 10 metrin pätkä. No niin. Hievä. Tätä ei kauhean monta, eli mä pyöritän sitä vähän, sit mä kiristän, pyöritän, kiristän ja pyöritän ja nyt se on poikki. Se oli siinä. Jep. Ja tää on nyt hommansa hoitanut. Tässä on tämmönen, jota voi käyttää niin kuin purseiden poistoon sieltä putken sisäreunalta. Se on... Okei. Käyhän se. No nyt sitten... Nyt tämän pitäisi periaatteessa... Joo, ja tää 3 millin kupariputki. Tää on mielenkiintoista tavaraa siinä mielessä, että tätä voi taivutella ihan vaikka minkälaisiin asentoihin ja se ei tukkeudu sisältä. Hyvinkin jyrkkiin kulmia. Mutta katsotaan nyt, kun meidän käy, joko me... Joo, katoppas vaan. Se ei mene heti, kun siinä on pienikin mutka, niin se on välittömästi. Noniin. Siellä on. Joo. Ja nyt tää pitäisi sitten saada... Katsotaan muuten, että mä saan sen perille asti. Hetkinen. Joo. Tässä on liikaa mutkaa. Okei. Siinä on joku mutka. Se ei kummosta mutkaa tarvi, kun se jo nikeltyy siihen sitten. Sitä on olemassa yksi mielenkiintoinen tapa, millä tämän pystyy oikaisemaan. Kyllä tämän saa oikaistua ihan silmiväärinkin. Näin.
Vielä vähän. Voi itku. Mitenköhän tää mutku? Aha, no niin. Jes. Tuli läpi asti. No seuraavaksi sitten. Tähän pitäisi saada jonkinnäköinen semmonen tötterö päähän. Ja sitten täältä löytyy tämmönen hävärkki. Ainoa harmi vaan oli se, että tää pieninkin näistä reijistä niin on liian väliä. Joten mä porasin tohon 3 millin reijä. Tohon väliin. Joo, no se meni pieleen. Ois pitänyt tehdä jyrsimessä, niin ois saanut kohdalleen. En nyt sitten tehnyt sitä jyrsimessä ja en saanut sitä kohdalleen. Okei, elikkä käytännössä tää tapahtuu niin, että tää putki laitetaan tänne väliin. Siihen mun pikkasen pielessä olevaan reikään. Ja tarkoitus oli sitten jossain vaiheessa tää niinku sitten kiristetään paikalle. Oho, sehän rupesi heti takertumaan. Joo, tää on hyvinkin takertuvainen. Ja tähän pitää jättää joku sopiva määrä. Ja mä en oikein tiedä, että mikä se sopiva määrä on, joten mä kokeilen sitä. Laitetaan nyt ton verran alkuun siihen. Siinä on nyt ehkä 4 milliä. Onkohan se liikaa? En tiedä. Selkeä tää kiristetään niin, että se varmasti pysyy siellä paikallaan. Okei, se. Sitten tähän tarvitaan tämä laite. Jep, tää on tämmönen, kohta selviää mihin tätä käytetään. Ja sitten tämä on taas sitten semmonen, joka pitäisi mennä putken sisään. Ja tää oli pieni, mikä tässä sarjassa on. No, ei ole hyvä tolle putkelle, joten mä tein oman. Tässä. Siinä on tuo tappi on pikaterästä erittäin kovaa tavaraa. Ja menee varmaan helposti kasapoikki. Tarkoitus on, että tää menee sinne putken sisään, painetaan tuosta päältä ja halleluja, se on siellä. Nyt vaan, saankohan mä, mites tää homma nyt menikään? Toi on yksi. Elikkä joo, siis tämähän tulee niin, että tää laitetaan tänne sisälle tuosta reiästä. Sen pitäisi mennä sinne. Ei mene. Vau. No siinä on purse. Milläs me semmonen purse otetaan pois siitä? No, tietenkin poralla. Eikä sinne auta maamme laulukaan. Mikähän koko sen poran sinne voisi yrittää tarjota? Olisiko 1,5 millinen jotakin? Nää on kyllä niin pieniä nää reijät, että Joo, 1,5 milliä aika hyvä. Eli laitetaan 1,5 millinen terä johonkin semmoiseen istukkaan, missä se pysyy. Kaikissa istukoissa ei nimittäin näin pieni terä pysy. Tässä se kyllä pysyy. Tää terä mennä poikki tässä hommassa. Se on aika helposti niin. Tää on ihan käsityötä, että siinä on nyt tuo poranterä ja nyt mä toivon, että tää on... Joo, oli. Elikkä sinne meni. No. Se ei tarvi... Katsotaan, pitäisikö siihen kenties laittaa isompi vielä. Tän nyt pitäisi mennä tänne reikään ihan. Meni. Nyt se menee sitten. Okei. No tästä mä nyt näen, että... se on aika lähellä totuutta tää näin. Eli nyt se on siellä reijässä. Yes. So far, so good. Tää on... Tää on vähän pirullinen tehdä, kun tää on näin pieni. Mä yritän saada tän 1,5 millisen terän tänne tevineeseen takas. Ja se hävii. No niin. Eli nyt tää pitäisi jotenkin saada tähän. Tässähän on tämmönen... Mä en nyt muista kuinka mä tän tein. Joo, kyllä tää täytyy olla mukana. Eli tässä on mahdollisuus irrottaa tää tuosta. Ja se on myöskin mahdollista laittaa siihen takaisin. Ja tätä varten täällä on tämmönen pieni pallo, joka täytyy olla tuossa. Ja sitten tähän täytyy laittaa tämä päälle. Katsotaan saanko mä sen siihen. Oh. Tää on kyllä varsinainen vekoti. Mä en tiedä millä mä sen...
tää kyllä häviää tää pallo niinku varmaan millisekunnissa siitä, kun mä saan sen. Niin, ja tää oli vielä niin. Ei, sitä ei voi käyttää, koska tää väli ei ole riittävän pitkä. Eli nyt, joo, okei. Eli tää tulee täältä jostain tuolla lailla noin. Ja sitten tää... joo, no sori. Tää nyt meni vähän tämmöiseksi. Okei. Sitten tää vaan laitetaan tohon hollille niin, että se rupeaa puristamaan sitä. Ja tää on aika tarkka operaatio silleen, kun tää on niin pientä varsinkin toi. Okei, eli nyt se on siellä tää on kiinni tälleen näin tässä päällä. Ja nyt jos mä kierrän tätä, niin se painaa sen kuparin lyttyyn tosta päältä. Katsotaan kun mun käy. Toistaiseksi kaikki hyvin. Pohjassa on. Nyt sitten katsotaan, että mikä lopputulos tästä tuli. Saadaanko me ensinnäkin tää ulos täältä? Kyllä. Tää tuli. Niin, tuo. Sitten voidaan ottaa tuo pois. Se on hommansa hoitanut. Ja tämä pois. Kohta nähdään mitä me saatiin aikaa. Juhu! Siinä. Nyt siinä on tommonen pömpeli päässä. Ja katsotaan nyt sitten, saanko mä tämän. Tarkoitus olisi, että tää tulee täältä puolelta sisään. Siksi mä katoin, että se kanssa... Joo, ja totta kai kun se... No niin, eikä siinä. Nyt kun mä kierrän tän kiinni sinne reikäänsä, niin tää tiivistyy sitten sinne. Se painaa tän ja muotoilee tän kuparin ihan täsmälleen oikein. Ja se on siinä. Ei tää tän kummempi operaatio. Eli, joo, tää on itse asiassa sellaiselle kaverille, joka tekee jarruremontteja vaikka, niin tää työkalu on kutakuinkin välttämätön. Tai joku vastaava. Näitä on äärimmäisen hienoja hydraulisia olemassa. No joo, toimii. Mutta tää on mekaaninen, tässä ei ole mitään niinku ihmeellistä. Ja tässä on erilaisia putkikokoja, tää on, no niin, nää on näitä kuuluisia nyt sitten tuumaisia kokoja. Siinä on puolen tuuman, 7/16 osa tuumaa, 3/8 tuumaa ja niin edelleen. Ja vielä 5/8, eli pikkasen yli puolituumainen täällä. Joo, no, putket ilmeisesti on tuumaisia, paitsi että tää nyt on millin. Joo, ja se ei ollut kallis silloin aikoina, en tiedä paljon tuo nykyään maksaa, en mä usko, että se on vieläkään mikään kauhean kallis siellä, jos sitä saa pilitelmästä. Ja tää on itse asiassa aika hyvässä pakasissakin vielä, että kunhan vaan muistaa aina laittaa sen takaisin sinne, ettei ne osat katoa. No niin, meillä on tämmönen putki. Seuraavaksi mä sitten kierrän sen kiinni tohon meidän kompressoriin ja katsotaan, että meneekö se öljy tätä kautta sisään. Jep. Toi on se reikä, mihin tän pitäisi mennä. Tuossa on muuten sitten päällä se ruuvi, jolla mä tilkitsin tuon. Se on hyvin lyhyt ruuvi ja siellä on nyt sitten Loctitein tiivisteainetta välissä ja se ei tasan tarkkaan enää kyllä vuoda. No, tää on hyvin yksinkertainen asia. Eli tässä on tää putki, se menee tonne perille. Siellä on 3 millin reikä perillä vastassa. Ja sitten M6 jenka, niin että kun tällä painaa sitä se, ja siinä on niin kuin viiste siinä reijän päässä. Ja nyt kun mä kierrän tällä ruuvilla tänne, niin se on aivan varmasti sitten siellä niin, että se ei vuoda. Mulla oli alun perin tässä semmonen patentti, että mä olin laittanut tähän niinku muovipalan sinne väliin, joka olevinaan tiivisti sen. No niin, ja tässä on tonne aivan hieno japanilainen työkalu.
Tää on joku ei kun mikä. Poki. Roki se on. Ja no, se on siellä. Paitsi ettei oo. Jessus. Mitäs tää meinaa? No niin. Nyt rupes tapahtuu. Tää pitää vetää aika perille. No niin, nyt se on varmaankin. Joo, siellä ei näköjään ollut kierrettä ihan perille asti. No, se on siinä. Seuraavaksi sitten, joo, ja tää nyt tarkoittaa sitä, että ilmeisesti mun olisi pitänyt tehdä siihen vähän pidemmällä pätkällä se, jolloin siitä tulee vähän isompi ja muhkeampi siitä päästä. No, tää on nyt tämmönen. Tää on väliaikainen. Niin sanotusti ingen paniik. Jotkut saksalaiset tietää, jos on ollut mun kanssa töissä siellä Saksassa, että mä olin aina, että kein paniik. Joo, okei. Okay. No, tää on nyt tässä. Ja seuraavaksi me katsotaan, josko se vaikka suostuisi imemään sitä öljyä. Jaha, no niin, se ei ime. Ei ime. It doesn't suck. Eli joo, ei ime. Ei todellakaan. Pyörii kyllä ihan, no ei stoppinapista, mutta tuosta runnapista pois pyörii. Ja se ei ime. Se nyt on niin, että tuo on väärässä asennossa tässä päällä. Tää päällimmäisin. Eli siinä on 2 eri vaihtoehtoa ja nyt mä oon laittanut sen sit kaikesta huolimatta väärin. Eli 8 ruuvia auki ja sen jälkeen otetaan koko toi kansi pois, vähän puhdistetaan ja laitetaan se oikein takaisin. Sellaista olisi nyt tiedossa seuraavaksi sitten. Okei, tässä on nyt tämä kemiallinen systeemi. Eli tuossa on öljyä ja sitten se on tämä kupariputki menee tänne ylös. Täällä on rataspumppu, joka imee. Kunhan se nyt ensin saatiin niin kuin öljyä täyteen, niin sitten se lähti imemään. Sen jälkeen tämä pumppailee ja tässä on nyt sitten lähtöpuolella letku, joka menee tämmöiseen astiaan. Sieltä tulee aika mielenkiintoisen näköistä tavaraa. Joo. Ja sitten tuolla imupuolella on teippi sillä tavalla, että siihen on laitettu pieniä reikiä niin, että se nippanappa antaa ilmaa läpi. Että siellä on tosi paljon öljyä nyt tarjolla. Katsotaan nyt, mitä täällä tapahtuu. Tää on mielenkiintoinen oikeasti. Elikkä tänne tulee tätä öljyä. Joo, elikkä ja tää ei ole mitenkään puhtaan näköistä tavaraa todellakaan. Täällä on ihan selkeästi metallia mukana. Niin pitääkin olla tässä vaiheessa. Ne tulee häviämään ne metallit siitä. Eli mä nyt pari tämmöistä pöntöllistä ajan tästä läpi tätä öljyä, niin katsotaan nyt sitten kuinka meidän käy. Okei. Minkäs takia tämä lämpiää? No. Joo. No.
Tää saa nyt pyöriä tässä taas vähän aikaa ja katsotaan sitten, kunhan se saa tuon öljyn imettyä sieltä läpi, niin sehän voi ollakin sitten jo ihan erilaisessa kondiksessa koko tää veijä. Joo. Okei. Jee! Alkaa olemaan loppumetri. Kyllä se sen laski sieltä läpi, ei täällä enää hirveitä määrää tätä öljyä ole. Seuraavaksi vaihdetaan vielä ohuempaan. Tää on nimittäin, tässä näkee kun antaa tän kuplia oikein kunnolla tuon läpi, niin tässä näkyy sellainen selkeästi, miten pystyisikö sen näkemään siitä jotenkin, että siinä on metallia joukossa. Joo, se varsinainen pulputtaja. Joo, ja tää on lämmennyt ihan 60 astetta. Noin. Eli kättä pystyy nippanappa pitämään. Eli kyllä siellä jotain tapahtuu, joka mahdollisesti kitkaa, koska moottori ei ole lämmennyt. Oikeastaan ollenkaan. Et se on vaan tuo kompressori, kun on nyt ottanut ja ruvennut lämpeneen. Siellä voi joku hinkata seinämään tai jotakin. Sitä ei tiedä. Jaha, tää alkaa olla niinku sitä paljon, että kohta se horasee ilmaa. Yritetään saada kaikki pois täältä. Oh. Sinne meni. Nyt laitetaan tällaista punaista tavaraa. Eli tää on automaattivaihteistoöljyä. Sitä mä ajan tuon verran vielä siitä läpi. Saa nähdä missä vaiheessa muuttuu. Tää on nimittäin oletettavasti se mitä mä tuun lopulta käyttämään tässä. Saa nähdä missä vaiheessa tää muuttuu punaiseksi täällä. Se voi vielä viedä oman aikansa. Se pitäisi myöskin tää äänen kohta vaihtua, koska se tässä tämän viskositeetti on huomattavasti paljon pienempi mitä tuon edellisen öljyn. Ja nimenomaan silloin kun puhutaan niiden lamellien, kun on se urissa siellä, niin ne liikkuu herkemmin nyt, kun siellä on ohuempaa öljyä. Mä en tiedä minkälaista öljyä kompressoreissa käytetään. Et mikä se viskositeetti on, mutta veikkaan vaan, että se on aika pieni viskositeetti, mitä siellä on käytössä. Saa nähdä missä vaiheessa rupeaa tulee punaista läpi. Ja. No nyt se on. Okei. No. Ei oo enää kirkkaanpunasta tuo öljy. Äkkiä se. Kyllä siinä vielä jotain hitusia on joukossa, joka pistää sen. Joo. No. No niin, kompressori. Kaikkea sitä näin. Okei. Okei. Tässä on nyt tapahtunut pientä kehitystä. Eli mä laitoin ensinnäkin tuon kompressorin vaakatason. Se on yhdellä pultilla kiinni tuossa jyrsimen pöydässä niin ettei se kellahda. Ja tää ilman tuotto, kun tää meni vaakatasoon, niin moninkertaistui. Eli ja
muutenkin sen käyttäytyminen on nyt täysin erilaista. Eli kun se oli pystyssä, niin ilmeisesti se öljy meni väärin siellä silleen, että se oli aina toisella puolella. Toinen puoli oli kuiva ja toinen märkä. Nyt se on tasaisesti joka puolella ja se ei kyllä huomaa. Eli mä joudun laittaa tuohon tommosen teräsvillaa, kun se rupesi roiskiin öljyä joka puolella ihan pienelläkin kierroksella jo. Ja tässä on aika mielenkiintoinen ääni, tässä on tämmönen tuppo. Pitää paikallaan se sitä. Joo, tässä on vielä yksi juttu, minkä takia tämä testi ei ole ihan pätevä, niin on se, että siis todellakin tuo öljyn pitää olla paineilman alla. Eli silloin se öljy virtaa oikealla tavalla. Nyt kun siinä ei ole paineilmaa tuolla, niin täällä pitää olla imupuolella vastusta, että se imee sitä öljyä sieltä. Just. Se rataspumppu, mikä täällä on, niin ei näköjään auta just mitään. Itse asiassa se on varmaan niin, että sitä ei edes tarvita. Ja nyt siellä alkaa olla öljyä jo vähän liikaakin. Mä kuulen tosta äänestä. Täytyy vähän lisätä kierroksia. Joo. Ja tää on nyt se... Ja nyt niin kuin näkyy, sieltä tulee ilmaa. Eli nyt se pitäisi olla se vastapaine, että tämä öljy menee oikealla tavalla. Eli nyt kun mä tukin tämän kokonaan, niin se loppuu se ilmantulo sieltä. Ja tää on vähän lämmintä, tää on vaikea tukkia. Se muuttuu se ääni siinä vaiheessa, kun sitä öljyä lähtee taas menemään sinne. Eli se tosiaankin vaatii paineen tälle puolelle. No niin. Joo. Selvä. Jaaha. No nyt mä en kyllä oikein tiedä, että mahtoiko tästä vehkeestä tulla susi vai suuri jänis. Tää on pikkasen niinku arvausten varassa. Se kyllä tuottaa ilmaa ihan reippaasti niin paljon, että jos sen vääntää täysillä kierroksella, niin se tunkee tuon öljyn tuolta purkista ulos. Sen takia siihen piti laittaa se villa siihen päälle, ettei se sieltä tule. No, kuitenkin siinä on sillä tavalla, että kun sitä ajelee pitkän aikaa kovilla kierroksilla, niin se öljy lakkaa niin kuin virtaamasta siellä. Ja silloin se menettää tiivistyspinnat ja rupeaa työntää takaisin ilmanpainetta sinne öljyyn. Mutta toisaalta kun miettii, että jos se öljy on kerta ilmanpaineen alla, niin eihän se pysty niin tekemään. Eli periaatteessa tämän pitäisi toimia silloin, kun se saadaan se öljy niin kuin ilmanpaineen alle. No niin, sitten toinen juttu oli että sen tehon tarve pieneni alle puoleen itse asiassa. Se oli alun perin aika kova kun sitä ajoi lujaa, mutta se pieneni. Kolmas asia on se, että se rupesi pitää meteliä, semmoista kilinää. No, sehän tarkoittaa sitä, että ne lamellit siellä, kun ne on kovaa tavaraa, niin ne on nyt ilmeisesti syönyt itselleen sopivan tilan sinne. Toivottavasti eivät syö enempää. Ruokahalun pitäisi loppua siihen. Selvä. No, se piti vähän tehdä enemmän liittimiä ja vähän sorvatakin tässä jaksossa, mutta
Tää menikin tällaiseksi, mitäs tää nyt on, kokeilu. Joo, no, mutta mielenkiintoista tämäkin. Eli kyllä tästä yhtä sun toista asiaa selvisi. Muun muassa se, että se kyllä pumppaa. Ja se, että se pitää koota oikein, tai muuten se öljy ei kierrä siellä. Okei. Seuraavassa jaksossa sitten käydään läpi niitä liittimiä. Sikäli mikäli tästä ei tullut se suuri jänis. Tarkoitan susi. Tai molempia. Lintu vai kala? Joo. No niin. Elikkä seuraavaan jaksoon. Ai. Siis seuraavaan jaksoon. Hei hei!